started until you are called forward to this embarkation. No niin, päästiin lautalla yli kanaalista. Nyt tultiin tänne Kalaisin eteläpuolella on tämmöiset pitkät hiekkarannat. Tultiin täällä käymään. Se aiheuttaa se, että vaikka aurinko paistaa lämpöisen oloisesti, niin ei täällä ihan teepaitakeli ole. Jokainen porukka on täällä jossain kivensuojassa kököttämässä. Mekin yritettiin löytää joku sulukka. Katsotaan, saadaanko niiden laivojen törmäystä. Miten käy? Ui. Se nielasee toi toinen ton toisen. Olikohan tää kuitenkin se Loch? Niin, hetkinen, mites tässä käy? Joo, se nielas. Huomenta kun morron. Niin on aamu valjennut täällä Ranskassa. Mikähän paikan nimi nyt oli? Ei nyt leikkaa ihan tyhjää, mutta ollaan tämmöisellä ranskalaisella matkaparkkialueella. Siinä on hevosaitaus ja tässä taisi olla 4-5 autoa yötä. Että tästä saa vettä ja sähköä. Että peruspalvelut on. Bandeux. Ja. Mutta eilen alkoi tekniikassa vähän probleemia, että meillä on vesipumppu rikki tuolta ja selvittelee, että miksei tule vettä ja sitten mulla on yleismittari matkassa ja tarkasteli, että onko sulakkeet palannut tai mitä. Mutta ei löytynyt sulakkeesta syytä ja pumpun sain toimiin silleen ajoittain vähän autoin sitä aina vauhtiin, niin se kyllä lähtee pyörähtämään. Eli vaikuttaa siltä, että se on nyt viimeiset päivänsä käynyt kyllä, että siitä ei ole enää uuteen. Nyt täytyisi löytää Ranskasta sitten uusi vesipumppu, että saataisiin sisälle vettä ja ei meni loppureissu, että kanisterien varassa vaan pääsee sitten käyttää WC ja suihkutiloja ja niin poispäin. Mutta käytetään sitten kannuvettä, jos ei pumppua saada pelaamaan tai löydetä uutta. No, täällähän on vähän se haaste, kun kaikki on aina ranskaksi ja ei ole englanniksi oikein porukkakaan osaa kommunikoida. Tässä naapurin kanssa juttelin, se oli belgialainen, mutta se oli hyvin auttavainen, niin mä koitin sille Googlella nyt kääntää sitten viesti, että se neuvoisi, että miten Ranskassa etittäisi joku motonetin tyyppinen talo. Mä löysin jo pari matkailuautotarvikkeiden liikettä ja ne on vähän aikaa meidän reitin varrella mahdollisesti auki tänään ja yhdessä voisi olla pumppuja kyllä. Näin mä ainakin kuvien perusteella otaksuin, että valikoimista löytyy. Mutta varalla on hyvä olla joku muukin suunnitelma, niin yritän siltä belgialaiselta saada ongittua, että onko vielä joku motonetti-tyyppinen liike olemassa. Ja tämmöisiä pahoja hetkiä varten meillä on täällä tämä erikoiskaappi, joka auttaa meitä aina sitten kaikissa pahoissa tilanteissa. Ja siellä on apuja vielä vähän jäljellä. Katsotaan. Siellä on 5 salmiakkiaskia ja 1 sisu. Eli niitä on käytetty aina sitten, kun on tarvittu joltakin jotain apua, niin on mennyt siis salmiakki rasia kourassa ja mennyt kysymään jeesiä. Niin
Yleensä se on auttanut. Meillä on kyllä yksi paikka, missä se ei toiminut. Se oli tuolla Skotlannissa. Oli vähän semmosia hollantilainen pariskunta, joka ei halunnut oikein ilmeisesti kellekään antaa tilaa siellä puskaparkissa. Et kaikki muut oli tiiviisti, mutta he oli aika väljästi siellä ja he ei suostunut sitten antaa yhtään tilaa. Mä yritin salmiakeilla, mutta ei sekään onnistunut. Et he oli päättänyt olla siinä ja muut olkoon tiiviisti, niin siellä ei avuliaisuus tullut edes salmiakeilla esille. Mutta nyt kokeillaan, josko belgialaiselta saataisiin semmoista, hän puhuu ainakin ranskaa tai siltä se kuulostaa meistä, niin se voisi tietää näistä kolmien motoneteistä vähän paremmin. Niin sen tyyppinen tavaratalo voisi olla varmempi sitten vielä kuin semmoinen karavaanitarvikeliike ja niiden aukioloja, joista nyt eletään viikonloppua, niin aina on pieniä riskejä, että kaikki ei mene siellä putkeen, niin kokeillaan salmiakki juttuja. Sitten meillä on ruotsalaiset naapurit tässä. Ekat pohjoismaalaiset nyt oikeastaan Saksasta lähdön jälkeen tullut vastaan, niin ruotsalaiset on ystävällismielinen kanssa, niin heille voisi käydä antaa salmiakit ennen lähtöön vielä, kun niitä on 5 pakettia jäljellä ja näyttää, että meille niitä jokunen jää. Suvi vähän yritti toppuutella, mutta mä luulen, että silloin oma lehmä ojassa niiden salmiakkien kanssa. Niin katsotaan, päästäänkö sopimukseen, että saako niitä antaa ystävän kansalle vielä yhden rasian sitten. Mutta ei, tästä lähtee päiväkäyntiin. Lähdetään etsiä vesipumppua jostain. Että heissuli vei, puurot on syöty ja niin poispäin. No niin, täältä löytyi tämmönen Aisne Camping Car, Idyllcar. Sieltä käytiin vesipumppuhyllyltä valkkaamassa pumppua, mutta meillä on semmoinen saksalainen pumppu, mutta täällä oli sitten vähän muunlaisia pumppuja, että ne ei nyt ihan suoraan käynyt oikein mikään, mutta yksi semmoinen modifikaatio sitten tehtiin semmoista vähän isommasta pumpusta, jossa semmonen suuosa saatiin sitten sopivaan siihen meidän takaistukuventtiiliin, vai mikä se siinä on, ettei vedet lurahda tankkiin. Niin sain kuitenkin sen asennettua ja uuden pumpun toimiin, niin nyt lähdetään sitten taas tien päälle. Pistetään vyöt kiinni tässä. Vyöt kiinni tässä, että reissu meni ihan hyvin sen osalta. Täällä yllättää nämä Googlen valinnat välillä näille reiteille, että tuntuu, että se ajattaa välillä semmosia pikkuteitä kyllä täällä, et en tiedä saisiko siihen jotain asetuksia, että se noudattaisi vähän isompia, vaikka yrittää aina valkata jotain isompaa reittiä, mutta yhtäkkiä löydetään itsemme välillä peltojen keskeltä kapealta reitiltä. Mutta toisaalta niitähän täällä on paljon, ettei sen kummempaa. No, matka jatkuu kohti metsiä ja mahdollisesti Nancyyn ensi. Menikö ne kiinni vai ei? Tarkastetaan. Ovet kannattaa aina tsekata, ettei jää kiinni. No, et tsekattu. Päiväretkikohteena meillä on tämmönen kylä, jonka nimi on Sampakne. Voi olla, että se tulee Sampaniasta. Jos en väärin muista, niin se liittyy siis rypäleistä tehtävää juomaa ja joku on onnistunut brändään sen sitten onnistuneesti. Niin mennään tutustumaan kylään.
Nyt löydettiin ensin tämän puisto, minkä reunalle saatiin autoparkki. Sampaknen kaupungissa ollaan. Löytyi toinen kirkko, jo vähän isompi, vielä hyvin lähekkäin. Käydään kurkkaa vielä sisällä. On vähän nauhaa jäljellä, niin ollaan Sampaniassa ja Suvi ottaa sampaniaa. Kippis. Tuukka ottaa zerokoukkia. Terveiset Sampaniasta sinne ruutujen ääreen. Suvi meni auto edeltä, mutta mä annoin tilaa, niin sit se ei oikein tiennyt kuski mitä tehdä. Mutta mennään takaisin autolle ja toivotaan, että auto ei ole murtauduttu. Ainakin yritys oli jättää se sen verran vilkkaaseen paikkaan, että kaikki pysyisi jemmassa. Kaunis pikku kyllä. Hieno puisto, isoja puita täällä. Nänsin lähelle tultiin. Mennään huomenna varmaan sinne ja nyt ollaan täällä matkaparkissa. Tämmönen kiva pikkuparkki löytyi täältä Nänsin länsipuolelta. Tässä on jotain palveluita, taitaa vettäkin saada ja vessan saa tyhjäksi ja mennään tutustumaan tähän automaattiin. Tänne yritetään täältä saada maksu tehtyä. Saatiin lippu. Ranskalainen pappa neuvoo meidät tänne kirkon sisään ja nyt tehdään täällä kierrosta. Täällä pääsit tänne sisäpihalle. Suvi käytti Iiphonen semmoista kääntäjää, niin sitten ymmärrettiin mitä hän halusi meille sanoa. Täältä taitaa mennä ulos kadulle. Mennään katsoa tuo puutarhan kuvaa sieltä. No niin. Hetkinen. Nyt löytyi mitä haettiin. Jaha, 1% akkua jäljellä nyt nopeasti. Toulin katedraali taustalla, yksi Ranskan suurimpia katedraaleja. Aika mahtavan kokoinen rakennus. Huomenna sunnuntaina aukeisi aamusta, että katsotaan, että käydäänkö aamulla vai jatketaanko Nänsiin, mutta tosi upean näköinen rakennus täällä. Päätetään päivä tähän. Hyvää yötä ja huomenna nähdään. No niin, Toulin matkaparkista ollaan lähdössä. Yöllä oli vähän ukkosta ja kova sade, mutta ja onneksi sen myötä sitten lämpötilakin vähän laski, että varmaan johonkin 20 laski, mutta illalla oli vielä 29, vaikka aurinko ei juuri paistanut. Tämmönen matkaparkki täällä ja nyt lähdetään ajaa Nänsiä kohti.
illalla käytiin tuossa Toulin kylillä kävelemässä ja oli hieno pikkukaupunki ja hieno katedraali kyllä. Ja rauhallinen pikkukylä, että jos haluaa vähemmän turisteja, niin se on semmoiseen hommaan ihan sopiva. Mutta nyt lähdetään eteenpäin jatkaa. Palataan tässä päivän mittaan. Voidaan pitää vähän pussia kameran suojana. Nänsissä ollaan. Täällä on tämmönen keskusaukio. Tosi mahtavia vanhoja rakennuksia. Äsken semmoisen ison puiston läpi käveltiin tänne. Tultiin tästä kultaisesta portista läpi. Tosi hienon näköistä. Keli ei ole ehkä niin hieno tai kuvaaja kyllä tykkää, mutta noin yleisesti ei ehkä ole tykätty keli. Niin, keskeltä löytyi Stanislasin patsas ja jos en väärin muista, niin tää auki oli nimetty tän Stanislasin mukaan. Paljon hienoja yksityiskohtia täynnä. Poistu liikenneympyrästä. No niin, nyt päästiin iltapalalle ja leirintäalueelle. Meillä on vähän tuolta Ranskan puolelta ostettuja juustolajitelmaa ja sitten tämmöistä ilmakuivattua kinkkua. Ja vähän teetä ja jogurttia. Ja hommahan on sillä tavalla, että ihminen on semmonen elukka, että se on aika turvallisuushakunen kuitenkin lopulta ja haluaa välillä sitä semmoista tuttua ja turvallista sillä tapaa, että tietää mitä saa. Siihen tarpeeseen on varmaan syntynyt niin kuin esimerkiksi ABC-ketju. Suurin piirtein tietää mitä saa kun sinne menee ja mitä palveluita siellä on. Niin nyt meidän reissulla kävi niin, että meitä houkutti sitten sama paikka missä ollaan aikaisemminkin oltu. Niin tultiin semmoselle leirintäalueelle, jossa on oltu aikaisemminkin käymässä. Tää on ihan siisti leirintäalue tässä Saarjoen rannalla. Ja olisiko kylän nimi on semmoinen kuin Saarbrücke, niinkö muistaakseni on, mutta aiemmin meille tutuksi tullut leirintäalue. Otan jossain vaiheessa vielä pihaltakin kuvaa. Tähän on helppo tulla ja palvelut pelaa. Ja kivaa porukkaakin täällä on yleensä. Nytkin oli semmosia reippaita ruotsalaisia, joiden kanssa jutut lähti lentoon hyvinkin. Ja sitten mikä on viime kesästä tuttu on Villeroy Bohin vessanpytty. Niin, Villeroy Bohin vessanpytyt on täällä. Et Villeroy Bohi ei tee pelkästään sitten noita lautasia ja semmosia, vaan ne voi olla tuttu ihan noista pöntöistäkin. Mun mielestä se taas niin niitä kahta asiaa ei pitäisi sotkea, että joko tekee pönttöjä tai sitten lautasia, mutta jostain syystä ne tekee molempia. Mutta se on tuossa vieressä se niin tehtaan mulla ainakin se mielikuva aina tulee sitten, kun syö Villeroy Bohin lautasesta, jos semmoinen sattuu kohille, että ne tekee myös pönttöjä, niin se ei sovi siihen kokonaisuuteen.
No mutta tää on mun mielipide, jokainen saa pitää ihan oman Mut hienot mielipiteensä. pöntöt. Hienot pöntöt on joo kyllä. Ei, kuulemisiin tältä päivältä. Me vähän syödään iltajuustoa ja jogurttia. Nähdään huomenna. Heipparalla. Päivä on auennut meidän tutulla leirintäalueella. Mennään käymään kylillä pyöräilylenkki. Viedään roskat matkalla ja lasten jopot on tässä jo valmiina. Niillä lähdetään liikkeelle. Tältä näyttää leirintäalue. Siinä on joki menee vieressä. Eli se on Saarjoki, joka laskee sitten Mooseliin. Eli ollaan vähän tässä Mooseli yläpuolella. Ja vielä tarkennus paikkatietoon, niin Saarburg, jos nyt oikein meni. Saarburg on tää paikka ja Saarbrücken on sitten se isompi paikka. Että ne menee mulla sekaisin helpolla. Niin tää on Saarburg. Toivottavasti meni nyt oikein. Ja Saarbrücken on sitten vielä isompi keskus. Vähän sivummalla, niin nyt ollaan tässä Saarburgissa. No mennään käymään aamupäiväpyöräily. Kello taitaa olla 7:15, olisiko niin? Lähdetään liikkeelle. No niin, liikkeelle lähetty. Pikku kännykän kaivamisrepussa pysähdystä vaan tässä matkalla, että ainakin hetken näyttää siltä, ettei sada, niin ei tarvi kännykkää piilottaa pussiin. Täältä se lähtee aamupäivä käyntiin, kun vähän jopoilla pyöräillään täällä Saarjoen laaksossa. Ja meillä jäi viime reissussa, kun täällä samalla leirintäalueella käyty, niin jäi tutkimatta tää kylän keskusta ja siinä oli jotain vesiputouksia, niin sinne. Täällä kun viinialueella ollaan, niin siinäkin on rinne hyödynnetty viiniköynnöksillä. Tästä näin ylöspäin. Liian jyrkkää, joutuu taluttaa. Tuolta pitäisi löytyä ne vesiputoukset. Kaunis kylä. Yritetään kuvata samalla kun meille naureskellaan. Siellä ne on. Voi olla, että ääni ei kuulu nauhalla, mutta otetaan toisinpäin. Joku turisti siellä on kuvailemassa jokea. Löytyyhän se kirkko täältä. Noin. No niin, päästiin tänne Saarburgin linnalle fillareilla
kova ylämäki tänne, että aika rauhassa täytyy otella nyt. Joo, matkalla tuli 2 saksalaiskohtaamista. Toinen oli semmoinen turistijoukko vetäjä ja aloitti puhuun tosi nopeasti Saksaa ja jatko tosi pitkään, etten saanut sanottua yhtään mitään, mutta sitten kun oli mun vuoro sanoa, niin vastasin vaan, että ich spreche nicht Deutsch, ja se räjäytti pankin niin, että koko turisti lauma ryhtyi räkättää, että siinä oli semmoinen koominen tilanne, että meni hukkaan se saksalaisoppaa pitkä kysymysten mahdollinen sarja, mitä mulle esitettiin. Meillä on lantsarit jalassa ja piti olla vesisadetta ja valmistauduttu huonoon keliin, mutta täällä paistaa aurinko ja muuta. Mutta jos me näytetään tässä lantsareissa semmoisilta viininviljelijöiltä. Siltä näyttää Jokilaakso. Lähtöpäivitys. Saarburgista lähdetään liikkeelle. Tehtiin tässä vielä perustoimet ennen lähtöä. On vettä tankattu ja vessat tyhjätty ja harmaat vedet. Täällä on oikein kivat ja siistit palvelut on tässä. No, katsotaan näkyykö ne sieltä. No, ehkä näkyy. Se on muuten viiniköynnöksiä tässä edessäkin. Nääkin myi tuolta Receptionista jotain lähitalo viinejä, oli siellä Rieslingiä myytävänä. Mutta tänne jää Saarbrücki ja meillä matka jatkuu Mooselin varteen ja mennään katsomaan mitä sieltä löytyy. Tää on tässä autokauppojen vieressä, että jos auto jättää tielle, niin täältä saa Opelia tilalle sitten. Joo. No niin, nyt ajetaan tässä Mooselin jokivarressa 5-3 numeron tietä, joka kiemurtelee pitemmän matkaa täällä jokivarressa. Niin katsotaan, jos löytyy sopivaa tilaa, mistä löytyy Rieslingiä. Tuolta meidän lähtöpaikasta jo käytiin semmoisella pientilalla, mikä oli joku tilanpitäjä itse, herra oli voittanut joku vuosi Saksassa arvostetun palkinnon, että vuoden viinin tekijä tai vastaava titteli oli hänellä. Ja siellä oli monenlaista Rieslingiä. Hinnat oli vähän 10 € yläpuolella per pullo, että aika maltillisia hintoja, vaikka sitten hyvin laatuviinejä varmasti ovat ja arvostettuja kyllä. Täällä on Mehring-niminen paikka löytyi. Siitä ei löytynyt nyt helpolla semmoista viinitilaa. Jatketaan sitten seuraavaa Bölitsiin. Täällä on aika jyrkillä rinteillä, saa kiipeillä näitä. Niin, ajattelin, että oli työmäärä. Viiniköynnösten kanssa. Mennään tosi jyrkkää. Sieltä täytyy jo vähän olla tassu alle jotain, että sieltä ei luiskahdeta pois. No niin, löytyihän sitä kurrivurstia ja Suvi otti semmoinen vegaanisen ateria. Se oli niinku täytetty ja tommoinen perunamuusi, jotenkin friteerattu ja siellä on vielä jotain juustoa sisällä. Tuorejuusto täytteellä.
Suvilla on joku vesi ja mulla on Zero Cola. Tämmösiä vähän. Ei se nyt näytä enää niin hienolta se annos, kun se oli tähän pöytään tullessa. Oli niin kauhean nälkä, ettei ehtinyt kuvaamaan mitään. Mut hyvä on currywursti. Kyläkierros täällä jatkuu vähän currywurstin päätteeksi. Ettei vaan nukahda aloille. Kauniita vanhoja rakennuksia. Ja kierros jatkuu. Liikaa silmäkarkkia koko aika. Hankalaa. Niin, lähdettiin currywurstien päätteeksi ulkoilemaan ja täällä kamera käy ja tuolta tultiin jollekin luontopoluomaiselle. Ajauduttiin. Saa curryvurstit vähän vauhtia elimistössä. Jaha. Sieltä pääsis vielä johonkin. Ehkä me lähdetään alaspäin kuitenkin. Siellä on joku tuolla maja. Täällä on katto tehty tämmöisestä kiveestä, vähän niin kuin liuskekiveä. Saattaahan se olla jotain liuskekiveä. Kävellään alaspäin. Siellä on viinitarhat näkyy taustalla. Siellä menee silta, joka ylittää Mooselin laakso. Täytyy vähän tutustua netistä, että kuinka korkealla se on oikein täältä laakson pohjalta, mutta ihan näyttävän kokoinen silta. Joo. Nyt olisi lähes tämä viimeinen aamu Saksassa. Morgen. Kun lähdetään ensi yönä 2 aikaan lautalla kohti Vuosaarta ja vielä ollaan Mooselin laaksossa, että tälle päivää on jätetty koko reissu pisi ajopäivä, että se taisi jotain 6,5 tuntia reilua näyttää tästä ajoaikaa, mutta lähdetään tälleen aamulta ajaa ja meillä on koko päivää aikaa ja illallakin vielä sitten saadaan ootella siellä rannassa, että pidetään taukoja matkalla ja pysähdellään. Ja voinnit on ihan mainiot molemmilla, niin ei muuta kuin eteenpäin. Niin viimeinen paikka on tämä Ernestin kylä. Ernst taisi olla. Niin tässä tehdään tämmöinen pieni aamukävely, käydään yhdessä kun täällä on näitä viinituottajia on joka kylässä, niin käydään yhdessä semmosessa Rieslingin tekijä liikkeessä, joka aukeaa nyt 9, niin käydään viimeinen semmonen paikallistutustuminen viinin tekemiseen. Otetaan tässä kuvaa, kun täällä keskellä kylää on näitä köynnöksiä. Täällä on kyllä joka ikinen nurkka hyödynnetty tehokkaasti.
Yritän lopuksi muistaa ottaa tuosta meidän yöpaikasta vielä kuva. Se oli semmoinen kanssa, että siinä on viinimyymälä, mutta sitten siinä on tiloja käytetty myös niinku karavaanihommiin, niin siinä on pari semmoista parkkialuetta, missä voi sitten yöpyä. Ja olisiko ollut 15 € yö ja siihen sisältyi semmoinen viinilahjapullo siihen hintaan. Ja voi olla, että se hinta siitä vielä vähän tippuu, että ostin sitten semmosia 6 € viinipulloja muutaman, niin alle 50 tuli koko yö ja useampi pullo viiniä ja lahjapullo vielä. Että sitten vastaavasti, että kun menee Sveitsiin, niin siellä pelkästään leirintäalueella menee helposti 50 € yöhön. Niin täällä saa sitten aika paljon enemmän vastinetta noin materiaalisesti, mutta siellä on toki sitten puitteet ympäristössä vielä toisenlaiset. Mutta tässäkin erittäin nätti kyllä. Jaha, me taidettiin tulla suurin piirtein jo aika lähelle perille. Katsotaan, onko tää meidän kohde. Täytyy tutkia vähän puhelinta. Joo, kyllä meidän tänne piti mennä ja se piti olla jo kylttienkin mukaan 8 auki, mutta ihan pimeänä koko paikka. Tossa on kyllä tommoinen napin kuva, että jos löydetään se nappi, niin uskaltaisiko painaa. No niin, nyt löytyikin oikea paikka. Oltiin vähän väärässä. Sieltä löytyi laatikollinen taas aika edullista ja hyvää viiniä. Se oli niin mielinkielin. Joo. Se on tämmönen kuin Thielman Sinnen. Tätä katoin illalla internetissä, mitä oli paljon suositeltu. Me eksyttiin aluksi sukunimen perusteella naapuriin, kun tässä on sitten tekee sedät ja serkut ja muut, niin vähän samat nimet toistuu. Niin kun tää naapuri oli Lonarts Thielman ja tää oli taas Thielman Sinnen. Siinä meni mulla vikaan muisti. Mut oikea paikka löytyi ja nyt pistetään pullot kyytiin ja lähdetään ajelemaan Lübeckiä kohti. Tässä oli meidän yöpaikka täällä. Ja siellä oli viinimyymälä tuolla, johon myös maksetaan sitten tää leiriytyminen. Ja siellä ottaa Fortti lähtö. Sitten Travemünde kohti. Lähtöpiste on tää Mooselin laakso täällä. Jätetään kaunis laakso taakse ja lähdetään uusiin kauniisiin paikkoihin. Siellä on siis Kokhemin tää kuuluisa linna on tuolla ylhäällä. Kyllä komea. Ja kaunis on kyläkin. Ois se kuunannut tietysti tän. No niin, pysähdyttiin motorin varteen ottaa pienet lepohetket. Nyt on hetkonen levähdytty, niin keitetään
kahvit ja jatketaan matkaa. Siellä on iso levähdysalue, missä pysähtelee rekkoja ja autoja. Niin kuin, no nyt tästä ei näy ketään, vai on siellä joku auto nytkin vielä. Motori menee siinä ja jaha, vesikin jo kiehuu ja otetaan Kulta Katriina pikakahvit brittiläisen maidon kanssa, jota on vielä vähän jäljellä. Ja sitten matka jatkuu tien päälle. No niin, ympyrä sulkeutui. Auto jäi taustalle ja me päästiin tänne Travemündeen. Samalle parkkipaikalle, mistä lähdettiin ajaa Skotlantiin. Ja nyt ollaan takaisin samassa ruudussa lähes, mistä lähdettiin. Saatetaan lähteä uudelle reissulle. Niin, ei tiedä. Täytyy vähän kuulostella, että odotetaanko siellä meitä kotona vielä ollenkaan. Vähän on puhelimessa kuulostanut, ettei sinne saisi mennä vielä, mutta... Ja tieremonttikin siellä, niin haluuko niin. sinne edes mennä? Niin. Täytyy nyt vähän kuulostaa. Mutta mennään käymään vähän iltakävelyllä Travemündessä ja sitten mennään varmaan hetkeksi ihmettelee, pelataan korttia ja ajetaan satamaan ja 11 jälkeen illalla päästään tai alkaa laivaan lastaus, niin katsotaan missä vaiheessa päästään sitten laivaan, että silleen rennosti saadaan nyt ottaa ainakin hetken aikaa. Mutta ei mitään tehdä. Loppukaneetit sitten Suomesta, kun ollaan selvitty sinne, niin nyt ollaan vielä vähän niin kuin reissussa kuitenkin vielä. Niin ei voi silleen nyt mitään yhteenvetoa tehdä tässä vaiheessa, vai voiko? Ei voi. Ei voi oikein. Vähän arvosanoja kyselin Suvilta jo, että kouluasteikolla ja aika korkeita arvosanoja sieltä uskallettiin heittää jo tässä vaiheessa, mutta ei nyt varmistella vielä ennen kuin ollaan kotona asti ja ettei tuu vaan mitään, täytyy koputella puuta. Vielä on mennyt hyvin, että autokin on pelannut ja ei pahempia kommelluksia ole sattunut eikä ole jääty tien päälle eikä liikenteessäkään pahasti tötöily, että olisi ketään sattunut. Homma on silleen kunniallisesti lähes paketissa. Ei mitään, terkkuja sinne ruutujen taakse. Meillä ilta jatkuu vielä vähän aikaa täällä Travemündessä. No niin, iltakävely lähenee loppua. Täällä Travemündessä kävellään autolle päin. Käytiin syömään iltaruuaksi vähän soppaa ja ei niinku ohrasoppaa, vaan kalasoppaa tyyppisesti, ettei vaan tuu sekaannuksia. Ja nyt kävellään autolla ja keitellään siinä iltatsajut ja pelataan erät maijaa ja ajellaan satamaan. Näin tämmönen on täällä iltatunnelma. Nythän on tiistai. Täällä on tosi rauhallista kyllä joka paikassa. Ja on tietysti viileä ilta kylmä, niin
Sekin voi vähän verottaa kyllä kulkijoita. Mutta tämmönen. Travemündehän on kaunis pieni satamakaupunki. Siihen on hyvä päättää Travemündestä. Grillä. Nukkuma-aika. Siinä taitaa olla Malmöön lähdössä Finlaissa. Menee Travemünde Malmön väliä. Hyvää yötä. The sunshine fading slow, snowflakes on the ground. Keskeytin vahingossa. Eli 3 on kuitenkin hienoja hattuja ja ei ole enää pitkä matka Kotosalle. Aamulla oltiin satamassa ennen aikoja ja aika hyvin päästiin pihallekin, ei ollut kummempia jonottamisia siellä. Mitäs sitten? Oli lämmin päivä eilen. Lämmin päivä oli eilen Kannella muuten, joo. Yllättävän lämmin. Mentiin siinä myötätuulessa aika lailla, että se ei niinku tuuli tuntunut. Laivan vauhti oli hyvin samanmoinen kuin oli tuuli takapäin, niin savu nousi lähes suoraan ja pysyi vähän niinku paikallaan siinä laivan mukana sitten. Ja Kannella oli ihan mukava ollut eikä tarvinnut pitää lippalakista kiinni, että siellä oli ihan kiva ilta. Ja mitäs tässä osattais sanoa loppukaneettia? Hyvät ruuat oli laivalla. Hyvät ruuat oli laivalla kyllä buffetissa, että tosi hyvät. Aika samat, mitkä oli viime. Samat mitä mennessäkin, mutta varmaan se kuuluu vähän asiaa, että siellä on hyvin samantyyppinen pöytä tarjolla, mutta toki siellä on valinnanvaraa kyllä niin paljon, että vaikka useammalla reissulla kävis, niin aina löytyy uutta, ettei tarvitse samoja syödä, jos alkaa karjalanpaisti kyllästyttää, mutta ei niihinkään helpolla kyllästy. Siellä oli Britteihin kun mentiin, niin siellä oli laiva aamupala, oli semmonen, se oli varmaan vähän brittiläinen aamupala. Siellä oli tietysti englantilaisella aamupalalla pekonia ja papuja tarjolla ja munat ja sitten oli croissanttia ja sämpylöitä ja perustavaraa, mutta kuinka ollakaan, niin kaikki semmonen värikkäät kasvistuotteet, niin ne vähän loisti siellä poissaolollaan, että pöydät ei niillä ainakaan koreillut, että kyllä se keskittyy enemmän tämmöisiin paistettuihin tuotteisiin. Mutta Finlandsilla oli aika hyvät kasvisvaihtoehdot. Joo, kuitenkin. Finlandsilla on kyllä hyvät kasvisjutut. Kyllä, että siellä on niinku kasvissyöjille kyllä monenlaista ja sillä puolella on kyllä väriä pöydässä. Et se on kiva. Täällä nyt kun tultiin Suomeen, niin 18 lämmintä. Täällähän on takana semmoinen helleputki ilmeisesti ollut, että nyt on tämä lepposampi ilma jo ja ilmeisesti vähän sateita povattu, että semmonen on keli. En tiedä, osaako tässä vielä reissua oikeastaan jäsennellä sen kummemmin. Ehkä tässä vielä on ajatukset odottaa kasaantumista, että kun pääsee kotiin ja makustelee näitä kaikkia tapahtumia, mitä on takana, että siinä on niin paljon
monenlaista paikkaa ja monenlaisten ihmisten kohtaamista ja uusia ystävyyksiä, että ehkä mieleen meille jäi amerikkalaiset, joiden kanssa on viestitelty sitten ja ne on seurannut meidän reissukertomuksia, niin Amy ja Emma Amerikasta ja sitten toi kreikkalainen alkuperältään taksikuski, joka oli asunut jo 10 vuotta Skotlannissa ja hänen kanssaan on sitten viestitelty ja hän on kiinnostunut karavaanaushommista ja lähdössä itse asiassa tänä kesänä ekalle semmoselle asuntovaunun kanssa reissulle vaimonsa kanssa. Ja sitten monenlaista muuta kohtaamista on kyllä monenlaisten ihmisten kanssa ollut. Et se on oikeastaan reissun niitä parhaita anteja kyllä tavata niin monenlaisia ihmisiä. Yksi hauska kohtaaminen oli ehkä siellä Saarbrukin ne ruotsalainen pariskunta, joka oli matkalla menoa sitä kattoo Ranskan Grand Canyonia, mikä on yksi semmonen hauska luontokohde olemassa siellä, niin se pariskunta jäi kanssa erityisesti mieleen. Ne oli Malmöstä ja sitten oli Luulajasta oli se yksi pariskunta, mikä tavattiin siellä viinin maistelupaikassa ja ruotsalaisia pariskuntia useampi tavattiin kyllä. Ja sitten on toki näitä saksalaisia ja niin, ja sitten oli tietysti alkumatkasta jo tää Skotlantiin mennessä jo tää pariskunta, joka oli telttaretkellä järvenrannalla, missä mekin oltiin sitten yöparkissa, niin he on alun perin Puolasta, mutta tää mies oli asunut jo niinku tyyliin teini-ikäisestä Skotlannissa, että hänellä oli hyvin vahva skottimurre jo tarttunut ja hyvin. 10 vuotta ne oli niin paljon nuorempia kuin me. Niin, en osaa Ne oli asunut siis. iästä sanoa, joo, että mikä oli Ne nyt, piti niinku täytyy sitä vähän telttapaikaa navigeerata, niinku joo. mökkipaikkana vähän niinku. Joo, he käy aina samassa rantakohteessa telttailemassa. Joo, niin kamera vaan äsken kaatui, niin nyt taas homma jatkuu. Mihin me jäätiin? Skottipariskuntaan siellä, mikä jäi mieleen sieltä alkumatkan yöpaikoista. Ja suomalaisia ei juuri niinku tullut vastaan oikeastaan viimeinen mennessä suomalaisauto oli niin Jylhän rekkoja näkyi siellä Pohjois-Saksassa, mutta sen jälkeen ensimmäinen suomalainen auto nähtiin vasta sitten takaisin tullessa Pohjois-Ranskassa moottoritiellä. Ja sen jälkeen sitten seuraava taisi olla myöhemmin vasta pohjoisessa Saksassa. Ja sama oli niinku ruotsalaisia ei juurikaan sitten näkynyt siellä Skotlannissa eikä Norjassa. Mutta sitten Ranskassa kyllä alkoi näkyä ruotsalaisia. Ja onko Suvilla mitään hyvää tarinaa? Mulla on ehkä takki tyhjä tässä vaiheessa, ei osaa sanoa sen mitään. pyöräilijä, lahtelainen isä ja poika oli ollut tuolla Monakossa asunut vuoden ja opiskellut ja pyöräonnettomuudessa ollut siellä kilpapyöräilyä harrastaa tai niin ammattitasolla on tehnyt vissiin sitä työtä ja oli kaatunut aika paha loukkaantuminen siellä. Ja sekin oli aika mielenkiintoinen tarina sitten siinä. Ja että terveisiä ja tsemppiä vaan toipumiseen. Sampolle. Niin. Ei me edes esitelty vissiin mutta Sampoksi se isäsi No niin. aika. Vierekkäisissä pöydissä oltiin, niin siten tutustuttiin.
Täällä on joku liikennetilanne suoraan meidän eteen. Joku tuolta päätti ajaa risteyksestä. Et näköjään ensimmäinen kunnon onnettomuustilanne tulee tässä, kun enää 25 kilometriä kotiin on. Niin kaikenlaista. No näinhän se usein onkin, että kotinurkat on vaarallisimpia. Mitäpä sitten muuta oikeastaan? Varmaan voisi tehdä sitten jonkun semmosen jakson, mihin osaa vähän paremmin paneutua ja laittaa ylös, että mitä voi kertoa matkalta, mutta yhteenvetona niin ihmisiä on jäänyt mieleen ja hienoja paikkoja on kyllä, että ehkä jonkunlainen käänne ja kohokohta oli se Nest Pointti siellä Isle of Skylla, missä käytiin ihan siellä läntisimmässä kolkassa, niin se oli semmonen hieno paikka ja vähän niinku vedenjakaja reissulla, että sieltä lähdettiin sitten taas ajaa hiljalleen takaisinpäin. Ja Mooselin laakso tässä viimeisenä kohteena, niin se on hieno paikka kyllä, että kiva ajella sitä Mooselin laakson pohjaa. Hienoja linnoja saatiin nähdä paljon. Niin, tosi monessa linnassahan me käytiin, että hienoja linnoja on jotain, mikä sitten vähän niinku kalpenee ehkä sitten niinku se Loch Nessin urkuhartti, että sitä ennen oltiin nähty jo tosi monta linnaa, niin sitten se urkuhartti tuntuikin sen jälkeen semmoiselta, niinku, että siellä otetaan vaan turisteilta rahaa pois, eikä siellä nyt varsinaisesti ole sillä tavalla niin nähtävää siinä itse linnassa ja raunioissa kuin niissä kaikissa muissa aikaisemmissa. Toki siinä on se Loch Nessin järvi ja tarina siinä olemassa, mutta ja hienoja kirkkoja oli kanssa paljon. Niitähän me käytiin kiertämässä ja Isle of Skylla käytiin Portriissa justi Jumalan palveluksen loppuun sopivasti osuttiin ja päästiin papin kanssa juttelemaan. Pappi oli unkarilainen ja oli siinä mukava kohtaaminen tämän unkarilaispapin kanssa, joka oli pitkään asunut siellä. Oli ollut välissä jo pois, mutta sitten jotenkin ne oli häntä halunnut sinne takaisin ja nyt se oli sitten lähellä eläkeikää varmaan oleva jo pappi ja isot lapset sitten asui jo muualla Euroopassa ja osa taisi asua Gotlannissakin. Ja nyt kun Suomeen tuli, niin täällä saa taas karavaanareitten kanssa olla koko aika niin kuin käsi pystyssä, että Saksassahan se selvästi vähän niin kuin tuolla karavaanareita on niin paljon, että kaikissa missä on liikennettä paljon, niin siellä se moikkailu jää hyvin vähäiselle kaikille, mutta sitten kun mennään syrjempään vähän, niin siellä se moikkailu tulee taas esiin ja ehkä olisiko ollut Briteissä sitten voimakkaampaa vielä se moikkailukulttuuri kuin sitten taas Saksassa varsinaisesti, että ehkä tämmönen ero on vähän se. Ei mitään muuta kuin terveisiä sinne ruudun taakse kaikille tutuille ja kylänmiehille ja tästä jatkuu taas sitten seuraaviin seikkailuihin, että katsotaan mikä on sitten seuraava retki meillä. Todennäköisesti joku kotimaan puskaparkkiretki tai muu on tiedossa sitten johonkin päin. Kesähän on vielä jäljellä ja itse asiassa pohjoiseen mennään käymään tässä vielä, kun on hilla-aika lyö päälle, niin se antaa meille omat poltteet, jotka on käytävä siellä sitten hoitamassa. Eikö? Kyllä se on. Se pakataan pakasti mukaan ja mennään hillan poimintaan. Hyvää kesää kaikille. Heippa!
pidellään tuulta nyt suojassa. Joo, täällä on silmät ja korvat ja suut täynnä hiekkaa. Tosi ihana rantailma. Tosi kiva rantakin. Pakko olla. Bikinit päällä väkisin. Huppu päässä. Vaikka ihan kananlihan. Niinpä. No moikka sinne kotikatsomoihin. Moikka. Nähdään taas. Nähdään taas. Moi.